olisi hyvä. Ensin mä katson, että se tehty. Syvä tosta. Thank you.
Se on oikein helppo. Niin, tähän jää jumiin.
Varo! Varo! Stop! Mikä paikka?
merkki tää täällä. Se on kadonnut. Joo, maassa joku. Se on varmaan se. Terävä tuo harja, käytiinkö vasemmalla heti? Joo. No. Ei kato hyppää niin kuin yli. Moni mennyt tässä hiljattain. Onko moni mennyt hiljattain tosta? Hiljattain tästä porukasta. Niin saa.
Nyt ruuvi vaan poikki. Ja siinä on mukana marjaruuvi. Täytyy myöntää, että on pörreikkä, niin vähän liikaa tää pohja.